Urheiluvalmennuksessa on monesti dilemma, kuinka paljon tehdään sitä lajiharjoittelua ja kuinka paljon tehdään fysiikkaharjoittelua. Yleensä meillä kuitenkin aika on rajallista, eli suurin piirtein saman verran aikaa käytössä tänä vuonna kuin viime vuonna. Ja jos lähdetään tekemään fysiikkaan suuria satsauksia, ajatellaan, sitä kautta saadaan tehtyä sitten kovempia tuloksia siellä lajikentällä. On se sitten hyppyä, juoksemista, heittämistä, mitä sitten se laji onkaan. Niin monesti mennäänkin metsään, koska käy niin, että kun fysiikkaan satsataan, siihen käytetään aikaa, yritetään saada fyysisiä ominaisuuksia eteenpäin, se onkin pois siitä lajitekemisestä. Eli monesti käykin niin, että se lajitaito häviää tai se ei mene eteenpäin sillä tavalla, kun sen pitäisi mennä. Eli kannattaa todellakin miettiä sitä, että kuinka paljon käyttää aikaa ja resursseja fysiikkaharjoitteluun versus siihen lajiharjoitteluun. Monesti mennään metsään. Suosittelen todellakin miettimään tarkasti ajan käyttöä.